Remoteille hyvää kesäalkua vaan kaikille. Ja sen kunniaksi mä en tänä vuonna päättänyt tehdä backopeningia, vaikka tosta nyt kyllä alkaa aika nopeasti huomaa, että rahaa kyllä siihen olisi ollut, mutta sen sijaan mä ajattelin tehdä niille jotain muuta, niin kuin esimerkiksi myydä ne pois. Jotenka nyt te mietitte tässä, että mitä ihmettä, mutta totta kai kesällä tulee yhteensä 7 giveawayta yhteensä tässä kesän aikana nyt sitten. Mutta ei sitten vielä, ne alkaa tuossa kesäkuun loppupuolella ja jatkuu sinne elokuulle saakka, kun ne tulee kerta sitten kerran viikossa tässä. Mutta mikä tämän videon tarkoitus oli siis, niin näyttää yksinkertaisesti se, millainen oli NHL 16 pähkinänkuoressa. Koska tää tulee olemaan viimeinen NHL Hutin Divarin gameplay-video, missä mä vedän mun normitiimillä rankatuissa peleissä. Elikkä tässä videossa yhteensä 6 pelin ottelukoosteet typistettynä semmoiseen parinkymmeneen minuuttiin jälkikommentaariona. Koska tuossa viimeisessä jälkikommentaariovideossa, mikä oli siis se eliittikappi, niin siitä tuli semmoista palautetta, että voisi tehdä lisääkin näitä, jota mä päätin tehdä näitä lisää. Ainakin tän yhden nyt sitten. Jotenka, eikä tässä sen enempää sitten, että mä lähden tähän vaan vetää jotain tähän päälle. Ihan ilman mitään kirjoitelmia tähän alkuun, niin varmaan tulee ties mitä taas täältä, mutta kunhan tulee jotain, niin sehän kai siinä onkin sitten se idea. Ja voin sitten videon loppupuolella vähän kertoilla tässä, että mitä tässä nyt sitten oikein tulee tapahtumaan. Tässä videossa sitten vaan nimenomaan nuo NR-infot, että jossain muussa videossa erilaisessa kuin tässä, niin muu kanava-info niin sanotusti. Mutta nyt mä voin pistää tän Rainan pyörimään sitä ennen kuin kerrataan tää tilanteet, että mistä lähtökohdista näihin 6 matsiin mä oikein lähdin tässä. Ja se meni siis silleen, että mä ajattelin, että tämän pitäisi olla niinku kausi ykkösdivarissa. Varmaan mä laitan sen otsikkoonkin silleen, että tää on niinku kausi ykkösdivarissa. Mut loppujen lopuksi se olisi kyllä jo vähän liikaa. Niinku yhteen videoon vähintään 8 peliä. Tähänkin tuli 6. Niin on se kyllä aika kovaa jo siinä vaiheessa. Niin tässä kun lähti tuohon kauteen, niin tuolla oli jo 4 peliä pelattuna rekordilla 3-1-0. Jotenka se tarkoittaa sitä, että niistä 6 pelistä pitää voittaa 5. Ja siihen mä lähdin, ja katsotaan mitä tulee tapahtumaan. 2 liigamestaruutta mulla oli tuolla alla. Huimaa. Jotenka siihen se 3. päälle, niin ei 2 ilman 3. Ja siihen se voi jäädäkin sitten. Nyt painetaan siis nappulaa, ja lähdetään sillä normitiimillä, minkä te tiedätte, että se on siellä ollut jo tovin, niin sillä liikkeelle. Ekaan peliin, jossa vastaan tulee Valve 2 jotain. Tässä mun rennatussa versiossa ei ollut kauhean tarkkaa nämä pikselihommelukset, niin tässä ei nyt kauhean tarkasti näe, että niitä yksityiskohtia kentän tapahtumista. Mutta kaiken kaikkiaan tässä heti tätä ekaa minuuttia ja siitä hypätään saman tien ekaan loppupuolelle, missä tuli sitten ensimmäinen jäähy. Ja kun jätkä pääsi ekaa kertaa ylivoimalla, niin se pamautti heti kiekon sisään. Sami Vatanen maalin tekijänä. Ja siihen se eka erä sitten menikin oikeastaan. Eli tämä eka peli, niin tämä oli mulle silleen sinällänsä eräältä näkökannalta niin kaikista nihkein loppujen lopuksi, kun tosta näkyy, että tämä jätkä kyllä oikeasti vei tätä peliä loppujen lopuksi. Siitä seuraava jäähy heti, ja tästä tulee niin urpo teko. Mä luulin, että mä sain kiekon haltuun tossa ja siitä tuli se siirretty rangaistuspäätökseen, mutta eipäs tullutkaan, että se pääsi tekemään 2-0. Ja yllättäen heti seuraavasta vaihdosta teki 3-0. Jotenka tässä vaiheessa tuli sitten se, että mitäs tässä nyt sitten oikein tekemään. Kun tässä näin heti seuraavasta aloituksesta mä koitan tulla sieltä, ja sitä mitään tuu. Tää kuvasti jotain siitä mun tekemisestä ton pelin aikana. Niin kuin myös tää, että mulla oli vähän semmoista tuloksetonta meininkiä tossa. Se saa yhä vaan lisää ja lisää paikkoja. Ottelu ylittää puolen väliin. Siinä on täydellinen lämärisyöttöpaikka, mutta mailla meni poikki. Tilanne jatkuu sen verran, että siitä kalastin jäähyn. Ja jatkuneella sitä seuranneella ylivoimalla en mä saa siitä edes maalin takaa pujotusveivillä sisään. Ja tässä on semmonen paikka, että tosta kun ois saanut sisään, siis herranen aikaiselta. Siitä kun jatketaan eteenpäin, niin se jäähyilee sit oikein kunnolla siinä. 5-3 pitäisi vaan tehdä sitä tulosta. Mutta ei sitä vaan tuu. Ja siihen se erä päättyi. Toi oli vähän tasaisempi toinen erä, mutta ei sekään oikein riitä siinä vaiheessa. Tässä oli 5 minuuttia pelattu. Ei mene snaippi sisään.
Ne peitti hyvin noi paikat ja sijoittu tosi hyvin koko pelin. Ja mun vedot oli lörtsyä. Mentäessä jo kolmannen erän loppupuolelle ja sillä oli vielä ylivoiman rippeet siitä. Mä koitan lähteä avaa omasta päästä. Kalastain ensin siitä. Mut tietyn rangaistuksen aikana vielä pääsee hyökkää sieltä. Ja tuun Mike Hoffmanilla ja sen pakin tekosia en oikein tie siinä, koska Hoffman pääsi pyörittää sen pakki 7-7 siitä kyllä ihan kahville. Vielä 2 minuuttia kun on jäljellä ja peli 3-1, niin mä saan sen ylivoiman sieltä. Jotenka tässä vaiheessa, totta kai, aika lisä, aika lailla pakko ottaa tossa, jos haluaa jotain tulosta vielä saada tässä. Energiat täyteen, ja nyt olisi sitten saatava kaikki peliin. Mutta mä menetän siitä kiekon. Ja enkä saa semmoista huippupaikkaa, sit mä ihmettelen, että miksi mä en vetänyt tosta. Tässä oli taas yksi huippupaikka, mutta siitäkään ei mennyt vikalla minuutilla jo. Ja kyllä tää alko menee aikamoiseksi sähellykseksi tää loppu tästä. 3-1 siis lopputulos, ja loppujen lopuksi kun Statsiakin kattoo, Perri kapteenina siellä, niin ansaittu voitto sille kaiken kaikkiaan. Se vähän tasottu loppuun kohden, mutta ei sen tarvinnut enää vetää täysillä tehoilla siellä lopussakaan. Joten se oli se eka peli. Nyt se meinaa sitä, että on voitettava 5-5 näissä seuraavassa 5 pelissä. Aloitusvoitot yllättävän kovasti mun puoleen. Noni, nyt parempaa suomen kieltä. Kovasti. Ei ole mitään järkevää. Se pisti mulle viestiä vielä siinä, kun oli jo menossa seuraavaan peliin, jossa vastaan tulee PSN:llä vihreät. Joku, jolla on Ryan Kessler ykkösentteri, paras pelaaja kapteenina. Se aloitustaktiikat oli vähän kummallisia, mä katsoin tuossa, mutta ihan okosti se voitti niillä koko pelin oikeastaan. Tällä ekalla minuutilla niin mä menen heti sössimään itteni boksiin. Ja siinä kun se ylivoima sitten jatkuu, niin tästä näkee, että millainen sen taktiikka on. Elikkä noilla rasittavilla veiveillä, kuluttavilla veiveillä se koitti tulla sieltä läpi ja lopulta otti ja sai itsellensä rankkarin. Ja tässähän mä en siellä maalissa mitään osaa, mutta tällä kertaa mä kuitenkin sain sen jotenkin torjuttua käytännössä silleen, että mä en tehnyt yhtään mitään siellä. Tää oli myös vähän lagisempi peli. Tää oli ylivoimaisesti lagisin näistä kaikista 6 pelistä. Jotenka vielä siellä alivoimalla kun olen, niin kato, vuoroin vieraissa. Nyt mä saan vetää rankkarin. Ja Blake Wheeler vetää kyllä semmoset kikat, että nyt, mikä tuo oli tuo veivi. Siis, no, kai vois sanoa, että se oli rystyveivi. Kai vois sanoa, että se oli 2-0. Snipe, mihin meni? Ja jatkuu, eka erä päätökseen. Kattokaa noit statsia, hyökkäisellä ja laukaukset, Illuminati confirmed. Se pääsi noilla paikoilla jatkuvasti oikeastaan sieltä, ja mä en niitä sen kaikkia paikkoja, kun se pääsi tuolla samalla veivauksella tulee sieltä, niin en koostanut tähän. Tossa oli kuitenkin mun puolesta vähän huonoa pelaamista. Menetin jatkuvasti kiekkoja. Ja tässä on näitä mun 3 syötön kuvioita. Eikä nekään oikein mene, mutta sen perusteella sen jatkona pääsee ylivoimalle. Ja tässä kohtaa mä otin jonkun taktisen jutun, mä en muista enää millä perusteella mä oikein halusin ottaa tuon ylivoiman aikalisän, koska heti se pääsi melkein tekemään maalin siitä. Ja sitten vielä sen saman ylivoiman aikana se pääsee läpi sieltä, mutta mä jotenkin taktisesti vedin sen tulemalla maaliin silleen, että se vähän sekosi siinä. Sillä kuitenkin sattui semmonen sekoaminen, että vaihtovirhe, jonka perusteella ja seurauksena Kuznetsov pääsi läpi sieltä ja tekee 3-0 jo. Ja sieltä jatkuu Aikelin veiveillä, jotka päättyvät Stalin one-timer maaliin. Elikkä nyt se alkoi yhtäkkiä repeä tää peli jo tässä. Mitään ihmettä, 4-0 ja nyt lisää one-timer, 5-0. Ja eihän peli ole tässä, kun no se oli varmaan siinä toisen erän jossain vaiheessa, mutta toisen erän loppuu JL. Ja 5-0 johtoasemasta, kun lähdetään kolmanteen erään, niin se meinaa sitä, että on aika kosmetiikkaa oikeastaan, mitä tahansa tapahtuisi. Mun perustaso kyllä pitäisi riittää siihen, että kolmannessa erässä, oho. Joo, kyllähän se vähän pääsi tekemään näitä maaleja tässä kolmannessa erässä nyt sitten, mutta mä pidin huolen siitä, että se ei ihan niitä 5 maalia saanut. Jotenka loppujen lopuksi tässä, kun viimeiset 10 sekuntia on enää jäljellä, niin semmottii peliä. 5-2 oli lopputulos tässä, ja se on sitten ottelupallo 1-5. Joo. Jätkä laittoi mulle pelin jälkeen viestiä, että GG varmaan johtui tästä. En tiedä oikein, mutta no okei, korjataan 5-3. Ja näin. 4-2 siis, jotenka se oli vasta 1 ottelupallo selvitetty käytännössä. Statsit loppujen lopuksi aika tasaiset. Sillä oli se kapteeni Kessler siellä tähdistössä. Ja tästä kolmanteen peliin, johon vastaan on sitten tuu Lilk 10746.
Ei mitään seiskaa siellä, sillä oli Seikin, paras pelaaja, joka on myös sen ykkössentteri. Kun liikkeelle lähdetään tässä pelissä, niin Sitolalla. Ja saman tien mä pääsin olemaan McDavidille läpi sieltä, mutta hyvin se kuitenkin poketti tuossa mut vielä pois tilanteesta. McDavid maalin takana pyörimässä, kuitenkaan sieltä ei Staali saanut väärän käden vantaimerista sisään. Tää oli snaippia ja se päätti vedellä paljon snaippeja. Sen kyllä huomasi, että se osasi noin snaipit kyllä tosi hyvin, voisi sanoa. Kolme syötön kuvioinnista ei mee, ja eka erään loppupuolella se koitti snaippaa maavaan, pystyyn. Nopeet syötöt sinne pakille, Forsberg tulee, näin, oho. Ironista, kun se just koitti mulle vetää sitä snaippia, ja sitten tullaan kilvelle niin, että kyllä se oli ammattitaitoinen kilpisnaippi. Eka erään jälkeen aika tasasta. Toisen erään, ekat 5 minuuttia on mennyt tässä. Kun mä pyörin vaan timer-paikan sieltä niin sisään. Oho. Peli ylittänyt puolen välin. Se pääsi tulee maalin takaa ja mä en ollut tommoista veiviä kyllä usein nähnyt, mutta nyt se meni kuitenkin aika silleen jopa suunnitellun näköisesti. Toiseen päähän paikoista ei mee, one-timerit ei oo oikein osunut siinä. Mutta sen sijaan Niederreiter iskee tällä erittäin tunnetulla veivillä, voisin sanoa. Laukauksia tulee tolppa tossa, toisen erän viimeisellä minuutilla. Lopulta ylivoimalle 3-1 paikassa. Ja tässä kun viimeisellä ylivoimalla tässä toisessa erässä, niin jos tässä saisi maali, niin se olisi aika lailla pelin tappo. Etten jopa sanoisi. Joten vielä kun 5 sekuntia jäljellä. Ja se koitti karvaa, mutta ei se pystynyt vaan. Ja McDavid maalin kulmalla 1,5 sekuntia ennen loppua pukkari maali. Ja tästä kun lähtee kolmanteen erään, niin se on vähän samalla tavalla kuin siinä edellisessäkin pelissä, että nyt ei kyllä tätä vaan ei voi kustaa. Yksinkertaisesti, ja tää peli kyllä oikeastaan pääsi repeä vähän tässä kolmannessa erässä. Ekaksi se näyttää itse sen snaippitaitoa nyt sitten. Ja sinne se meni sillä Seikinillä. Jatkuen kiekon riistoon. Vähän pikakelosta tässä, ja sen nopeus on vaan aika tuhoisaa. Jälleen Kuznetsov rysty veivillä. No, se snaippasi sitten tolppaan taas seuraavaksi. Jotenka nää on näitä pieniä marginaaleja, kun se seuraavaksi joutuu alivoimalle sitten. Ja tällä kyseisellä ylivoimalla sieltä tulee McDavid taas backhand forehand bum bum bumilla. 6-2 jo. Tilanne jatkuu kuitenkin sieltä, se heti teki käytännössä perää siihen 6-3. Ja maaleja jatko niinku, siis maaleja vaan tuli tässä oikein liukuhihnalla. Tästä tulee Niederreiterin kunnon PM. Elikkäs näin. Ja sitten Kesslerin kilpisnaippia taas. Tää oli kyllä ihan maali-ilottelua tää loppu tästä pelistä kyllä. Vieläkin 10 sekuntia ennen loppua, niin lämäri syöttö maalikin siitä vielä, niin tämähän tästä enää puuttu niin sanotusti. 9-3. Jotenka jo toinen ottelupallo suoritettu, mutta vielä pitäisi 3 peliä voittaa putkeen. Laukaukset kyllä aika jyräys, mutta muuten en nyt voi sanoa, että niin hirveästi olisin vienyt tätä Lemmy K. Motorhead. Voisin sanoa, vaikka sitä pisteitä siellä nyt ei ollutkaan, niin varmaan se oli tarkoitus, kun siellä oli Kurri paras pelaaja, mutta ykkösketjus olikin jotain Backstromeita ja Holleja siellä. Oli siellä Kurri myös siellä. Tästä kun pääsi heti hyökkään, niin se veti taas se heittäytymisen siihen, mistä mä ekassa pelissä tein se ainoa maali. Mutta kilpisnaippi on vähän varmemmin tapa oikeastaan tässä vaiheessa, se oli taas Kessler. Se tasotti ohjauksella. Eipä siinä enempää. Se tasotti ohjauksella. Mä en pystynyt tekemään läpiajosta. Enkä pystynyt tekemään tostakaan. Okei. Eka erän loppupuolella tässä ollaan jo pikkuhiljaa, mutta se menetti kiekon aika pahassa paikassa, voisin sanoa näin. Ja sama tässä. Mä jyräsin sen, ja Stahl pääsee lämää siitä. On ne kiekon varatukset aika meerellisiä, olin varmaan sanomassa, kun se snaippaa sieltä, mutta ehkä pitäisi sanoa, että on ne kiekon menetykset aika vaarallisia. On se kielen mennä helppo solmuun, eli solmun mennä helppo kieleen. Lisää maaleja vaan tässä. Ekas erässä niin kuin 6 maalia jopa. Ja etteikö vielä lisää? No eipä. Siis Hoffman juman kautta. Viimeiset sekunnit. Se sitoo mut laitaan. Tää oli muuten jännä jätkä. Tää sitoo mut aina laitaan kun mahdollista, manuaalisesti. Ekan erän jälkeen mukamas viemistä. Enpäs nyt sitten tiedä. Tästä näin heti lätyillä avausta, toisessa erässä 3,5 minuuttia pelattu. Se heittäytyi taas ihan älyttömästi siihen, ja totta kai mä pääsen pujottaa se rystyveivillä saman tien. Wheeler sen sijaan polki nyt itsensä kyllä semmoselle karkumatkalle, että myös hän pääsee näyttämään
Stonein ohella Rysty veivi osaamistaan. Lindholm ei päässyt eteenpäin liukuvan äijän tontilta veivaamaan. Siinä se oikeastaan se ekärä toinen erä siis olikin. Toi oli vähän tasaisempi toi toinen kylläkin, vaikka mä tein siinä vaan maaleja. Se ei vaan saanut sitä kiekkoa multa pois ja oho, se on Stone, nyt on kyllä Stonella ja Wheelerillä joku rystyveivi kisa oikeastaan tuolla. Tossakin se vaan huitoo kiekkoa minne sattui ja taas kiekon menetys mulle siitä ja nyt pamahtaa sitten Vantaimerilla. Jotenkin tässäkin vaiheessa niin peli repesi oikeastaan siinä tolppaa siitä vielä, mutta olihan tää loppunut aikamoista kosmetiikkaa ja se mikä oli. Siitä se saa oikeastaan muuhun päähänkin ihan kunnollisen PM:n siitä, no se on katsojan silmässä, mutta oli vähän hienompi vielä. Joten 8-4 tässä lopputulos siis. Ja se meinaa sitä, että kuitenkin vielä kaksi pitäisi voittaa, että onhan tässä ollut näitä pelejä nyt sitten, kolme oikeastaan aika läpihuutopeliä nyt sitten. Ja miten jatkuu trendi tästä? Kun vielä on pelejä jäljellä, vielä on paljon tehtävää. Hyökkäysalajassa en ole noin paljon vienyt kyllä vähän aikaa. Ja taas kaikki jätkäs tähdistössä mun jengistä, Kessler 2+2. Seuraavan peli Von Post vastaan. Se laittoi mulle jonkun viestin siitä, että hän oli tyytymätön, edellinen vastustaja oli tyytymätön pelin tulokseen niin sanotusti. Silloin Logan Couture ykkössentteinen, ettei olisi joku sen Stanley Cup korteista. McDavid heti hyökkäykseen ensimmäisellä minuutilla, ja minä ihmettelin, mitä tämä äijä oikein tekee, koska saman tien pääsin tekemään Vantaimerilla maali, mutta silti hän ei lähtenyt. Jotenka se oli vähän jo esimakuu tuosta pelin tuloksesta, voisi jopa sanoa. Tää oli jyrääjä. Siis voisin näin sanoa, ekas erä se ei ole tapahtunut muuta. Se sai nolla vetoa maaliin kohti. Ja suurimmassa ajasta, kun mulla oli kiekko, niin se päätti vaan taklata mut ihan pinoon. Ja tässä kuitenkin 2-0 just sen takia, koska se päätti lähteä taklaamaan vähän ja ei oikein tajunnut, että mitä mä olin tekemässä. Tässä nähtävästi Couturen estämisjäähy oli hänelle liikaa, koska heti seuraavasta vaihdosta, kun nyt tulee tää pelikatko, niin hän päättää sitten lähteä. Että se oli siinä se peli. En tiedä, oliko tarkoituksellinen vai tahallinen quittaus. Silloin 9-5-9-3 vastustajalle nähtävästi, koska bugisesti näin hänen joukkueensa tehot. Mutta tää on siis se ratkaisupeli, siis yhtäkkiä ollaan tässä tilanteessa, kun hyvin alkaa silleen, että omalla maalilla jätkä johtoon. Jatkuen näillä Vantaimerilla, nyt sen jätkä oli vähän huonommin sijoittunut tuossa ohjaustilanteessa. Matt Duchenelle kiekko ylös. Ja taas se pelasi kyllä mun mielestä huolimattomasti ton puolustoessa ton tilanteen, pääsin tasoittaa pelin. Sitten kun mennään vähän ajassa eteenpäin, niin McDavid seuraavaksi rystyvee vielä taas siltä vähän semmoista epävarmaa puolustuspeliä. Ja kun heti seuraavasta vaihdostakin vielä Hoffman pääsee suoraan läpi, mutta veivi ilman veiviä ei mennyt, en ollut liian tarpeeksi lähellä maalia. Vielä näitä one-timer-paikkoja tässä, niin tuo nyt ei mennyt kyllä. Ekan erän loppupuolella tässä ja kyllä noita paikkoja mulle siunautu. 7-3, kuten huomaa laukaukset, vaikka sijoittaisi joka olikin tasa. Toisessa erässä ei oikein tapahtunut mitään, kuten huomaatte, niin mä kelasin sen käytännössä kokonaan siitä niin pois. Se oli oikeastaan se yksi hyvä paikka tuossa lopussa vaan. Tai no, pitihän jossain tiivistää niin sanotusti. Toisessa erässä laukaukset 7-4 nyt sitten. Elikkä eipä nyt paljon ihmeellisyyksiä siinäkään eroa tullut. Mut heti tässä kolmannen erän alussa siis, mä pääsin tulee sieltä, mutta eipä mee syöttökombinaatiolla sisään. Se kuitenkin taas menetti kiekon ihan ihmeellisesti siitä, mutta en pystynyt rankasemaan vielä. Sieltä kun seuraavaksi Lindholm tulee, niin siitä sitten taas jälleen rysty veivillä. Oho! Kyllä, vaikka voisi sanoa, että one-timerit ja kaikki tämmöiset snipit olikin aika tehokkaita tänä vuonna, niin kyllä ne oli mulle yhä ne rysty veivit oli jotenkin semmosia, että siis ne vaan hoitu. Nopeus ja rystyveivaus. Kun ollaan jo vikalla minuutilla, tässä peli on 3-1, niin voisi sanoa siis, että mä todellakin hoidin tän voittamalla 5 peliä putkeen tähän loppuun. Ja siitä kolmannen liigamestaruuden tilille sai. Ja tässä voisi alkaa jo kertaamaan siitä, että mitäs tässä seuraa. Vitsi, mikä jyräys oikeastaan. Tääkin jakso jyrätä tuossa lopussa. Kyllä se, siis mua lanattiin ihan huolella joissain peleissä tässä videossa jotain, mutta eihän mä nyt tähän oikeastaan koostanut kuin parhaat paikat plus jotain maaleja, koska maalit nyt luonnollisesti, mutta tässä kun kesä on siis todellakin alkanut ja mä tein tämmösen random jälkikommentaario videon tähän, mutta mä puhuin niistä kivööveistä jo, voi vielä tässä jatkaakin siitä, elikkä mikä tässä nyt olisi sitten tarkoituksena, niin jos jotain muita kuin NR-videoita teen, niin se on ihan hyvä asia, kun tässä nyt on nää
voittoseremoniat ja kaikki loppustatsit näin, mutta jos me siis jotain NR-videoita tuun kesällä tekee, kuten varmasti tulen tekemään, niin mulla on niille selkeät aikataulut sitten, että kesäkuun aikana, en nyt muista missä se raja menee sitten, että kesäkuun ja heinäkuun konseptin välillä ja elokuun konseptin välillä. Eli kesäkuussa olisi tarkoitus julkaista 3 videoa per viikko, 3 videoa viikossa siis, ja heinäkuussa julkaista 2 videoa viikossa ja elokuussa 1 video viikossa. Eli silleen hidastaa tätä tahtia pikkuhiljaa tässä, koska kaiken kaikkiaan, niin kyllähän me tiedetään, siis mä puhun nyt siitä NR-videoiden julkaisutahdista, niin kaiken kaikkiaan me tiedetään, että NHL 17 me kaikki tässä nyt pikkuhiljaa ollaan jo odottelemassa, vaikkakin tilanne on nyt tämmönen tässä näin. Ja kuten te huomaatte, niin tuolla on toi milli yläkulmassa, että jos joku haluaa ostaa se multa pois, niin siitä vaan saa tulla hakea. Tosin mä en kyllä oikeastaan sitä koko milliä halua myydä siitä loppujen lopuksi, että 700-800 voin myydä, ja voin myydä myös osissa sen. Elikkä mä nyt millään ilmaiseksi lähden niitä hoitelee sieltä, että katsotaan, jos ehdotatte jotain hintaa, niin voidaan siitä sopia sitten. Mutta sehän on just mennyt niin, että coinsien hinnat on kyllä tullut aika kovalla tahdilla alas tuolta pikkuhiljaa. Että kyllähän ne olisi siinä totyn aikana viimeistään pitänyt hommat hoitaa, niin kuin kaikki monet aika lailla hoitaakin silleen, että pelit päättyvät omalta osaltansa siihen totuin ja näin ollen, mutta mitä näistä kesän videoista siis, niin mä sanoin niistä giveawayista, eli 7 pelaajaa tuosta mun nykyisestä joukkueesta mä annan giveawayihin, ja loput joko pidän tai myyn, ja sitten tossa kun toi Bounty kautta Vaager-sarja päättyy, eli Bounty kautta Vaager-sarjan viimeinen tuotantokausi, ehkä ikinä, voisin sanoa näin, eli viimeisiä mahdollisuuksia ikinä, kun mä tuun pelaamaan tosta noin vaan joitain katsoja vastaan, myöskin sillä rajoituksella, että pitää olla liigamestaruuksia jokunen verta, niin se on alkanut nytten, no ei oo oikeastaan, tai on, 6. päivä kai se alkoi, mä nyt en tiedä milloin mä julkaisin tän, mutta se jatkuu 24. kesäkuuta asti, mut sit se on siinä. Elikkä sit se, mä en pelaa enää ketään katsoja vastaan missään vaiheessa, mä pistän sen jengistä ne pelaajat, mitä mä myyn, niin mä myyn ne, ja sitten ne, mitä mä annan giveawayihin, niin mä säilytän siihen asti, kun mä teen sen giveaway-videon ja näin ollen. Niistä giveawayista sitten, niin mä teen niistä videon joo YouTubeen, mä teen niistä joo kommentoinnin menetelmällä joo, mutta tällä kertaa mä luulen, että mua ei voi oikeastaan mitenkään enää huijaa siinä. Ja sit se vielä lisäksi siihen päälle, että mä tein ne Twitterissä arvon ne voittajat silleen, että mä laitan vaan Twitterin päivityksen, että no niin, tän tyypin voitti sitten tämä herra, koska mä en nyt tällä hetkellä pysty striimaamaan oikein mitenkään, että ei vaan netti riitä yksinkertaisesti striimaamiseen. Jotenkaan striimissä arvontoja ei oikeastaan oo, eikä oo mitään muitakaan striimejä tässä kesän aikana. Katsoo sitten, että miten ton netin tilanne muuttuu. Joten sitten noista sarjoista muuten, eli Team Buildeja tulee vielä muutama. En tiedä, tuleeko edes 10. Joitain random Team Buildeja tulee sitten. Mulla on yksi semmonen hyvä Team Build-idea, mistä voi tehdä kokonaisen sarjan ja monta videota sitten, mutta katsotaan, missä vaiheessa niihinkin sitten pääsee. Ja nekin on ihan semmosia, että ne kiinnostaa, saattaa kiinnostaa ihan huolimatta siitä, että missä vaiheessa tätä pelin elinkaarta ne oikeastaan ne Team Buildit tekee. Bounty kautta Vaager-sarja siis tulee, menee sitten loppuun saakka, että ne mitä mä tässä kesäkuun aikana vielä hen pelaan, niin tulee sitten tipoittain sieltä vielä heinäkuun, ehkä elokuunkin aikana vielä. Sitten on nämä legendavideot, eli 5 legendavideota, koska te muistatte, että se Suomen legendavideo, niin se oli niinku 1/6, jotenka ne 2, 3, 4, 5, 6, niin ne pitäisi tulla tässä kesän aikana. Niistä on mulla aineistot jo melko lailla kasassa, että ne pitäisi vaan jaksaa selostaa ja kuvata ja editoida sitten. Sitten on ne NR-klassikon täysistunut, eli mä ainakin teen NHL 07, se on ainakin varma, jossain vaiheessa kesää. Ja totta kai mä halusin vielä tehdä se 08 ja 09, ettei tarvitse olla PS2 enää leikki tyyli ikinä. Elikkä se olisi se plääni siinä. Et jos myöhemmin tekee sitten jossain hamassa tulevaisuudessa ehkä jostain NHL 10 tyyliin, niin sitten se on PS3, että ei silloin kakkosesta tarvii miettiä mitään. Siis jos tekee sitten, siinä on oikeastaan ne NR-videot siis, jos mitä nyt tässä tulee mieleen. Elikkä se olisi NHL 16 osalta siinä. Ja jos jotain muita videoita tulee, niin mikä siinä? Mä voisin esimerkiksi järjestää joku noista vanhoista peleistä, mitä mulla on täällä. Joistain siis klassikopeleistä, joita varmasti kaikki te mun ikäiset pelasitte, kun olitte pieniä. Esim. Jotain 7-10V. Niin niitä pelejä, mitä mulla on täällä, niin voisi koittaa, että
tehdä sitten vaikka jonkun äänestyksen. En oikein tiedä vielä, mutta ja sitten se, että riittääkö siihen moti, mutta se olisi voisi olla mielenkiintoista. Ainakin itselle silleen. Pääsis näyttää, että pystyy pelaamaan muutakin peliä kuin NRI. Ja sitten jos jotain tulee jotain kunnon erikoisvideota, sitten tulkoisaksi saa tehdä. Mutta se oli oikeastaan se siitä tältä erää, jotenka täällä oli oikeastaan semmoinen yleiskuvaus NHL16 hutista. Ja se siitä tältä erää näkemiin ja palataan sitten sillä 3 videon viikkotahdin nyt ainakin kesäkuun aikana, jotenka se siitä. Heippa!